Ihminen on ravintoketjun huipulla luomakunnan kruunu, voitolla, mahtavin ja viisain, vai onko näin? Me ollaan onnistuttu systemaattisesti orjuttamaan koko vitun planeetta, luontoeläimet ja vielä ittemmekin samalla. Ja se on oikeutettu, koska niin sano Jumala? Vai koska meillä on niin saatanan kehittyneet aivot? No mitä hienoa siinä on, jos niitä käytetään sotien, terrorismin, ydinaseiden, teurastamoiden suunnittelemiseen. Me ollaan huolellisesti meidän hienoilla ihmisaivoillamme suunniteltu paikka, johon täyteen ahdetuissa rekoissa tuodut tuntevat ja tiedostavat olennot tuodaan väkivalloin, jossa ne ripustetaan ylös alasin vuorotellen, aistien toistensa pelon, haistaen toistensa veren, seuraten toistensa kuolemaa, odottaen omaansa. Josta ne tuodaan ulos paloteltuna satoihin osiin valmiina pakattavaksi kaupan hyllylle nätteihin muovipaketteihin. Tää tapahtuu koko ajan meidän ympärille, lehmille, possuille, kanoille. Turhaan, eikä me edes pysähdytä miettimään, mutta silloin kun perheen koira kuolee, sitä surran kuin viimeis päivä, ja sekin kuoli tautiin, joka johtui ylijalostuksesta. Jaloudesta ei ole merkkiäkään tässä ihmisen toiminnassa, kun pitää kulkea mukaan massan se, että kaikki muutkin tekee jotain, niin tee sitä moraalista. Orjuuskin oli kerran normaalia. Jokainen muutos parempaa ihmiskunnan historiassa on lähtenyt muutamasta tyypistä, jotka on uskaltanut sanoa ei. Kyseenalaistanut sen, mikä on normaalia, ja tajunnut, että hei, tää ei oo okei. Keskiverto homo sapiens syö aamupalalla pannulla paistettuja kananmenkoja parin possun persesiivun kerran, kaataa kahvinsa lehmän tissimaitoa, töihin lähtiessään pukee päälleen toiselta ristettyä ihoa. Illallisella latoo lautaselle taas silvottuu ruhoa. Se, ketä päättää tehdä toisin, on järkensä menettänyt hippi. Sillä tää on normaalia. Ihmiskuntaa vaivaa moraalinen skitsofrenia. Me hyväksikäytetään eläimiä ennen näkemättömän häikäilemättömillä tavoilla ja samalla pidetään yllä hempeä, lempeää eläinkuvaa. Inhimillistetään ne, puetaan vaatteisiin ja paijataan. Ne on yksilöitä, mutta resursseja samaan aikaan. Ihminen on vain yksi laji miljoonien joukossa. Me ei omisteta eläimiä eikä luontoa, vaan ollaan täällä niiden kanssa. Meidän älykkyys ei oikeuta tätä lajisortoa, eikä tässä ollut kyse selviytymisestä pitkään aikaan, vaan ahneudesta. Sitä meillä on vaikka muille jakaa. Käytä sitä hienoa ihmisen empatia ja laita itses uhrin asemaan. Miltä susta tuntuisi, jos sun elämän tarkoitus on tarjota turkki jonkun takkiin tai kärsi labrassa sen takia, että joku voi lappaa meikkiä naamaan. Jos sinä päivänä, kun sä synnyt, olisi päätetty jo sun teurastuspäivämäärä tai jos sut heitettäis silppuriin, koska sun sukupuoli on väärä. Jos sun lapsi vietäis sulta, että sun maito voitais myydä tai jos sä et koskaan oppis tuntee lämpöä, turvaa tai ystävyyttä, vaan julmuutta, pelkoa ja pimeyttä. Vaikka eläimet ei suunnittele niitä sotia eikä ydinpommeja eikä puhu meidän kieltä, ne silti tuntee just niin kuin me. Ja mä oon sitä mieltä, että se on ainoa asia, mikä merkitsee. Mä toivon, että samalla tavalla, miten me suhtaudutaan orjuuteen nykypäivänä, tulevaisuuden historian tunneilla ihmetellään, miten julmasti ja epäinhimillisesti me ollaan kohdeltu eläimiä kuin koneina. Jokainen muutos parempaan ihmiskunnan historiassa on lähtenyt muutamasta tyypistä, jotka on uskaltanut sanoa ei julmuudelle. Nyt olisi taas korkea aika muutokselle.